Tämä on semmoinen onnen merkki, että aikanaan William Marshall, niminen englantilaismies, perusti firman, jossa 1800-luvun puolivälissä valmisti höyrykoneita ja sitten puimakoneita ja oli sillä alalla jossain määrin tunnetukin. 1908 Marshall valmisti sitten ensimmäisen traktorin ja 30-luvulla se traktorin tuotanto sitten oikein vauhdittui, mutta sillä tavalla, että se ei kovin perienglantilaista ollut, vaan Marshall käytti saksalaisen Lantz Bulldogin rakennetta mallina ja pohjana. Ja Lantz Bulldogin ominaisuuksia tässä on kyllä jonkun verran havaittavissa vieläkin. Mutta nyt laitellaan, nyt pistetään myllyä kohdalleen, että sytytys tulisi edes mahdollisemmaksi. Ei, meillä on tällä rautalla petrolissa riihimäisessä. Saksalainen Lantz Bulldog on tosiaan ollut ajatuksellisena taustana tässä traktorin rakenteessa. Mutta perienglantilaisesti tähän on ajateltu lisää asioita ja ne ovat sitten pikkusen monimutkaisempia kuin mitä saksalainen oli ajatellutkaan. No hehku kuulaa tässä, ei sillä tavalla kuumenneta niin kuin Lantzissa, mutta on tässä, kuten huomaatte, pari muuta askaretta. Nyt tuolta otetaan traktorikeulan sivulta esille tuollainen suppilo tai kotelo, miksikä sitä sanotaankaan. On siinä varsikin ja sitten siellä päässä on tämmöinen pikkuinen nappula. No niin, tuo oli traktorikyljessä täällä etupäässä ja nappula, joka tulee näyttelemään kokoaan huomattavampaa osuutta. Siinä on Vihtavuoren tehtaan 12 kaliberinen haulikon patruuna. Mutta on sitä jonkun verran tyhjennetty nyt tähän esitykseen. Se ei ole ihan täys, mutta on siellä pohjaosuus on ihan kunnossa. Ja sitten tuo Vihtavuorelainen laitetaan tänne koteloon tai koppaan. Ja sitten ruuvaillaan koppa kiinni. Sehän menee sinne ihan sujuvasti, koska se on suunniteltu ja mitoitettu sopivaksi. Ihan tehtaalla valmiiksi saakka. Seuraava vaihe on sätkän polttajille ehkä tutumpi. Tuossa on hehkupaperia eikä tavallista sätkäpaperia, mutta tuo sormityö on hyvin samanlaista kuin sätkän kääriminen. No niin, se on nyt hyvällä holkilla ja sitten on tämmöinen valmis varsi tuossa olemassa. Se on tehtaalla tehty tuo. Ja ihan Marshallin mittojen mukaan. No niin, siinä on nyt sitten hehkupaperi. Ja seuraavassa vaiheessa hehkupaperi sytytyy. Syttyi ja alkaako kunnolla tarpeeksi pitkällä mitalla hehku. Ja tämä hehkupaperi pistetään nyt tuonne keulan alaosaan, ruuvaillaan tiukasti kiinni. Sitten vielä tarkastetaan täällä tämä moottorin sisäkalujen asento. Seuraavaksi tarvitaan vasaraa. Ja siihen kelpaa joku muukin kuin Marshall-tehtaan alkuperäinen. No niin, ja vasaraa käytetään nyt. Vihtavuorelainen reagoi niin kuin
Kelalle, se oli hieno.